Ihana, että sä oot kotona taas. Me ollaan oltu susta huolissamme. Joo, joo. Elias on kokenut aika kovia. Mitä sulle on sattunut? Marianne piti mua vankina. Ei voi olla totta. Se Emma on ihan umpihullu. Sillä oli Heidi ja Lari kanssa. Tuossa alakerran aaltosilla. Siis koko tämän ajan. Mutta miten kukaan ei ole huomannut mitään? Sano se, miten me ei huomattu mitään. En ole tätä ikinä anteeksi itselläni. Enkä minä. Voi kultaa. Mä luulin, että mä kuolen. Nyt sä oot kotona ja me pidetään susta huolta. Tarjosko ne siellä sairaalassa kriisiapu sulle? Mä oon ihan ok. Jos sulle tulee painajaisia tai muuten ahdistaa, niin... Äiti, eiköhän kaikki palaudu ihan ennalleen. Saa nähdä. Miten Marianna sai hankittua semmoisen lamauttimen? No netistä nyt saa ihan mitä vaan. Pitäisikö sun kuitenkin käydä tarkistuttamassa lääkärissä, jos siitä jäi jotain pysyvää? Kalle tutki mut jo. Mä oon ihan kunnossa. Paitsi et Miska jätti mut. Tällaisella hetkellä. No, aika reilu vetoiselta jatkalta. Ja sama. Mä nyt vaan jaksa kelata sitä. Nyt teet sit just niin kuin se lääkäri sanoi. Saat ihan iisisti. Katsellaan sitä kouluun menoa joskus myöhemmin sitten. No joo joo. Mä haluun vielä rauhassa miettiä kaikkea tapahtumatta. Mitä tapahtui siellä vankina ja sen jälkeen myös. Ei kai täällä ole taas joku tilanne. Ehkä kytät vielä tutkii tätä tapausta. Oi. Se kunnossa. Sergei katkaisi välinsä muuhun. Se ei anna anteeksi sitä, että me toimitettiin se hoitoon. Päästäkää mut pois! Oikeesti päästäkää mut pois! Mä ohjeesti kuulun tänne! Ei! Oikeesti päästä mut pois! Mä oikeesti kuulun tänne! No nyt sun ei enää tarvitse huolehtia, että toi hullu tulisi vastaan. Tuon naisen takia mä menetin mun poikani. Sä taidat toivua siitä kidnapuksesta ihan mukavasti. Joo. Musta pidetään hyvää huolta. No te osaat ainakin ratkaista ongelmat niin kuin aikuiset. Hyvä, että se psyko saatiin kiinni. Tai siis, ehkä sun serkku saa nyt apua. En mä usko, että se menisi näin pitkälle, vaikka tiesinkin se ongelmista. Pääasia, että sä ja muut selvisitte ehjin nahoin. Ei oltaisi selvitty ilman sua. Et kiitos vielä kerran.